No niin, morjens. Nyt on lähdetty tänne syksyiseen Salamajärven kansallispuistoon. Eli se on lokakuun loppua, mitä eletään. Ja tarkoituksena yhden yön reissu käydä täällä heittämässä. Eli lähdin tuosta Koirasalmen luontotuvalta ja lähdin tätä Pahapuron lenkkiä kiertämään. Tätä on suurimmaksi osaksi itselle outo lenkki, etten ole vielä tänne päässyt käymään oikein. Niin lähdetään tää kiertää ja sitten yksi yöpaikka katsottuna tuolta. Eli tää alakuhan menee tätä kansallispuistoa ja sitten mennään tonne luonnonpuiston puolelle. Eli tässä ei virallisia tulipaikkoja ole tällä reitillä, eikä siten niin kuin yöpaikkojakaan, mutta katsottu yksi kiva paikka tosta, lähdetään reitiltä ja mennään kansallispuiston ulkopuolelle. Eikä olla luonnonpuistossakaan, niin ei rikota mitään direktiivejä. Mutta joo, eipä siinä, lähdetäänpä kahtoon mitä tästä tulee. Joo, keli on tämmönen aika tuhnunen. Tuossa järvelläkin, isommalla Koirajärvellä, niin sumua oli. Ja tämmönen jännä, rauhallinen fiilis täällä, kun ei tuulekaan. Se on aika tämmöistä kosteaa keliä luvannut, eli illan päälle pitäisi alkaa sataamaan ja yöllä ja huomenna viimeistään sitten enemmänkin sadetta luvattuna. Nyt mulla on tällä kertaa tarppi majoitteena ja oli tuossa kanavalla äänestys, että otanko riipparin vai tarpin. Tarppi sitten voitti. Niin jännittää vähän tää maasto, kun tää on tosi kivistä ja en tiedä yhtään sitä suunniteltua yöpaikkaa, että minkälaista maastoa siinä on, mutta semmoisen pienen nevan laijassa se on, että eiköhän sitä nyt aina joku makualusta mentävä rako jostain löydy. Joo, tää suosittelis kiertävää vastapäivää, mutta mähän on tämmönen vänkyrä, niin mähän vähän se myötäpäivään. En tiedä miksi on niin suositus, mutta ajattelin, että tänään kun ei niin hirveästi ole sadetta luvattuna, niin kierrän tämän pitemmän puolen tästä näin ja huomenna sitten lyhyempi matka autolle. Mukava, että pitkästä aikaa vähän kävelyhommiakin. Tämä meni viime kesän aika melontapainotteisesti eikä oikeastaan minkäännäköisiä kävelyreissuja tullut tehtyä. Ja viime reissukin oli semmonen alle kilsan kävely, niin
Nyt on kiva, kun saa jopa muutama kilsa tähän allekin. Tossa koitin vähän droneellakin lentää, mutta on sen verran sumusta, ettei ei oikein mihinkään nähnyt sille, että ihan johonkin lähimaastoon vaan. No toivottavasti huomenna olisi sateelta semmonen paussi, että kerkeis vähän drone-kuvaa ottaa. Tää on kumminkin hienoa aluetta. Ja kyllähän se kun tässä tottunut näitä drone-kuvia näyttää, niin voisihan se olla vähän ikävää, jos ei semmosia nyt saiskaan. Nyt tultiin tähän luonnonpuiston puolelle. Monikos siellä tietää, mikä on kansallispuisto ja luonnonpuistoero? Joo, eli kansallispuistojahan on ihan hyvin rajoitettu niitäkin, mutta luonnonpuistoja sitten sitäkin tarkemmin. Eli luonnonpuistoissa saa liikkua vaan merkityllä reitillä, jos silloinkaan, että kaikissa luonnonpuistoissa ei semmoista olekaan. Ja sitten täältä ei saa marjaa eikä mitään sientä eikä mitään ei saa kerätä täältä näin. Että täytyy vaan poluilla kulkea ja ihastella. Mutta tää onkin hieno paikka. Mä oon melkein kokonaan tän kävellyt. Lähdin tuolta toisesta suunnasta ja kävelin tohon, mistä mä käännyin sitten eri suuntaan. Niin sitten on koko luonnonpuisto nähty, mitä tämmönen tavan tallaaja saa nähdä. Joo, täälläpä jo vähän tässä alakuu jo heti huonompaa pitkosta. Siinä on joku minikakka syönyt puolukkaa. Joo, täällä on kyllä aivan järkyttävän hieno. Heti muuttu mehtä vielä astetta hienommaksi. Eli tämähän lähemmäksi ei luonnontilasta mehtää näillä leveyksillä pääse. Tämä on yksi hienoimpia paikkoja, missä on tullut täällä päin käytyä. Ja toinen on sitten Pyhähäkin kansallispuisto. Siellä on kyllä ehkä jopa paikoin hienompaakin metsää. Joo, tässä on tämmönen risteys, eli Risuperä 5 kilsaa tuolla päin. Siellä on semmonen parkkipaikka ja tää yksi polku. Tuo sieltä tänne näin. Tää Pahanpuron lenkki sitten jatkuu tänne päin. Wow, kuinkahan vanha tääkin puu on. Järjettömän paksu ja metsäpalojakin nähnyt joskus. Voi voi.
jännä halkeama tässä puussa. Se on mukava, kun aina vaeltaessa yleensä tulee itselle jotain ihmebiisejä päähän soimaan. Niin nyt se on sitten Mombasa. En tiedä mistä sekin tuli mieleen, mutta varmaan kosteasta kelistä ja alkaa olla vähän hiki. Säästän teidät nyt tältä laulamisosuudelta. No niin, nyt vaihtui luontotyyppi. Ei ole enää tommonen mäntykangasmetsä. Joo, eli tämmönen suoniittylato. No joo, nyt tullaan kohta tähän luonnonpuiston rajalle ja ruvetaan kahtelemaan leiripaikkaa. Sopivasti tässä alkaa ripsotella vähän näin. Kiva heittää sitten tarppi heti pystyyn. Joo, pikkusen on semmoista kivistä ja mäkistä tämä kohta, mihin kahtelin, mutta tässä näyttäisi, että voisi saada kivan makuusia. Eipä auta kun ruveta virittelee vaan. Joo, eli mulla on tää 3x3 metriä tarppi. Koitetaan nyt semmoista viritelmää, mitä en ole ennen ihan semmoista koittanut, mutta semmonen, että olisi oikein suojassa sateelta ja suurin piirtein tuuleltakin. Joo, eli suurin piirtein vähän tähän hartiakorkeuteen. Tämän yhden sivun keskeltä ja sitten vielä vastakkaisen pään tonne maahan.
ja siitä sitten sivut kiinnitä. Joo, mukava tilahan tähän tulee, mutta nyt tää puu tässä vähän sotkee. No, katsotaan minkälaiseen päädytään. Jaksaako vaihtaa paikkaa vai? Täällä on vielä nämä liepeet, niin vetää ne, jos jaksaa, niin jollain tikulla tohon noin. Sitten on tämmönen hyvä maavaate. Huhhuh. Riittää melkein koko alalle tänne. Ja sitten vielä toivottavasti on jonkun sortin makuusia. Kyllä. No, on kyllä tosi tyytyväinen minkälainen tuli. Mä en tiedä näkyykö, mutta tänne on hulppeasti tilaa tänne. Todella jees. Sitten mulla on vielä talavi makuualusta, niin se on ekstra leveä ja ekstra paksu, niin uskon, että hyvin uni tulee. Sitten on vielä makuupussikin on tommonen lähemmäs -10 tarkenee sille, niin ei ainakaan tule kylyyn. Mutta ruvetaanpa levittää kamoja tänne. No joo, se on aurinko laskenut jo, niin se alkaa nyt sitten tulee pimeetä ja mitäpäs täällä sitten oikein tekisi. Istua möllöttelis. No, onneksi on eväät semmoset, että saa niissä aikaa kulumaan, mutta on tää vähän sitten tämmönen tuhunonnen keli, niin ei varmaan mitään yökuvailuja ei tarvi harrastaa eikä tämmöstä. Pitkä ilta tulossa, kello vasta 6. Joo, sieltähän löytyy jo Alkosta joku jouluolut, niin tämmönen Winterporteri. Uusi tuttavuus, niin maistatetaanpas vähän sitä sitten. Kippistä vaan. Joo, aika tymäkkä. Mutta ihan jees. Eiköhän se alas mene. Joo, juomme tässä olut rauhassa ja ihmetellään. Ruvetaan sitten sen jälkeen vähän miettiä ruokahommia. Mutta joo, ihan tällä tämmöistä rauhoittavaa istuskella ja siemailla olutta. Mistä ei kuulu mitään ja
pikkusen sade ropisee tähän tarppiin ja mihinkään ei näekään. Ei muuta kuin tässä omassa pienessä kuplassa hengaillaan. On se jotenkin lepposta täällä makoilla. Tämän mallinen tarppi on oikein tämmönen kodikas suoja. Mukava kuunnella sateenropinaa tarppiin ja sitä rataa. Pitkästä aikaa otin oikein spriikeittimen mukaan. En muista milloin viimeksi olisi yhden yöreissulla sitä pitänyt. Joskus silloin tällöin tulee päiväreissulla sitä fiilisteltyä ja tolleen. Niin se on ihan semmonen mukava, jos ei ole kiire mihinkään ja näin. No joo, ruvetaanpas pikkuhiljaa. Mitähän tää nyt on, iltapalaa vai päivällistä kokkailee. Eli mulla on tää X-Boilin keiti. Siihen on tämä pikku rasia, missä on graffittimatto ja siihen laitetaan sitten sinoolit, ei kun marinolit. Tämmönen tuulisuoja siihen. Täällä on sitten tämmöiset pikku klipsuttimet, jos haluaa kattilaa tuossa roikotella. Joo, mullahan löytyy muurikka täällä, niin ajattelin tässä päällä paistaa. On makkarat ja riisihässäkät ja sitten jälkkäriksi lättyjä. Silisulaatejuuston makkaraa. Semmosta siihen sekaan vielä, niin hyvä tulee. No niin, sitten iltapalaksi mulla olisi täällä lättytaikina. Veteen sekoitettua lättytaikinajauhoa. Se on saanut täällä nyt hetken turvota, niin ruvetaanpa paistelee. Sitten mulla senkaan on täällä tämmöstä mansikkamarmelaadia, niin kelepaa niin sanotusti. Pikku tiskaus edellispaiston jälkeen. Tää on yllättävän hyvä tää Spreepoltin tähän paistamishommaan.
jotenkin jakautuu paljon paremmin tähän koko pannualalle, eikä ole semmonen yhteen kohtaan niin semmonen posottava niin kuin kaasukeitin. Yllättävän rankkaa tää niinku pimeässä kuvaaminen ja kokkailu ja syöminen. On sitä joskus huonomminkin syöty. No joo, siellä alkaa ilta olemaan paketissa. Lätyt on syöty ja sen verran pimiä ja märkää, että mitäpä tässä nyt enää kökkimään. Niin meitsi alkaa koisimaan, että ei muuta kuin öitä ja katellaan aamulla lisää. Huomenta. Kivasti tuli nukuttua. Aika pitkästikin. Varmaan semmonen reilu 8 tuntia. Pikkusen on taas tämmönen tuhununen aamu. Tarppi on ulkopuolelta ihan märkä. Vaikkei nyt oikeastaan satanutkaan. Tuommoista sumusta ja kosteita, niin se pikkuhiljaa sitten kastelee. Joo, aamupala hommia tässä näin ja ruvetaan sitten pikkuhiljaa lähtemään. Se on sadetta luvannut ja mitäpä tässä nyt enempää ihmettelee, kyllä tää paikka on nähty tässä näin. Niin ei tästä hirveän pitkästi ole autolle, josko 2-3 kilsaa, en oo kahtonut tarkkaan, mutta semmoista. Joo, aamupalana mulla olisi sitten puuroa. Jäi tätä marmelaadia niin hyvin, niin saa sitä sinne sekaan. Ja sitten on voita ja hunajaakin, jos nyt enää viihtii tuohon marmelaadikaan laittaa. Ja sitten on munajauhetta. Ja olisiko tässä jotain kerma tai maitojauhettakin, en nyt muista, kun tämmöisiä sekoituksia on ollut kotona, niin paistellaan pannulla sitten munakokkelit.
Joo, nyt ei jaksa sen pahemmin kuivailla, kun pääsee kotiin ja tästä kuivattelee. Joo, tää on tää DD-Hammokin Ultralight tarppi. Ottanut sille tämmösen vähän isomman pakkauspussin, tämmösen kuivasäkin. Niin paljon mukavampi änkeä, se on niin samperin pieni se tämä alkuperäinen pussi. Tää on sitten kätsä, vaikka märkänä, niin ei kastele sitten tuolla rinkassa muuta sisältöä. Ja tänne menee kivasti iso tarppinaru ja sitten kiilat kanssa. Joo, ja tässä Lundhaksissa on kyllä näppärät nämä sivutaskut. Vaikka nämä aluksi tuntuu, ettei tänne oikein hirveästi mene, niin tämmönenkin sujahtaa oikein hyvin se. Sen verran joustaa. No joo, siinä rupeaa olemaan kamat kasassa, niin otetaan ylimääräiset vaatteet pois ja lähdetään hikoilemaan. No joo, koitetaanpa löytää tie takaisin kansallispuistoon. No joo, eipä se nyt pitkällä tai kaukana ole tossa noin, mutta lähdetään talsiin. No niin, nyt se rupesi sitten sateilemaan. Katsotaan mihin kehkeytyy, jaksaako sadevaatteita nykäistä päälle. Joo, tämä Pahapuron lenkki niin on kyllä todella kaunis. Ja jos nyt jotain suosittelisi päiväretkikohteeksi täältä päin, niin tämä se olisi. Se on just niin kuin tuossa on tuo pätkä luonnonpuistoon, niin se on kyllä niin hienon näköinen. Ei tää muutenkaan kyllä aivan kurjaa ole. No joo, eikä siinä, se oli tämmönen reissu tällä kertaa. Tässä nyt kovasti lunta odotellaan. Toivotaan, että ensi reissu olisi jo lumea aikaa, mutta saattaa olla toiveajattelua. Ehkä sitä kerkee yhden reissun vielä heittää. Joulukuun alkuun on sitten puukattu semmonen muutaman päivän hiihtovaellus. Saa nähdä kuinka korkealle joutuu ajaa, että tulee lunta vai meneekö sitten kävelyhommiksi. Mutta eipä siinä, palataan kuule asiaan. Mä tästä käppäleen autolle ei ole enää pitkä matka, niin ei muuta kuin morjens. Pyrstötiaisia parvi. Harmi kun vettä sataa, niin ei jaksa nyt kaivella parempaa kameraa esiin.
Hyi. Jotenkin härski, kun haarat siinä levällä. Nostetaan vähän. Kuumaa. Otetaanpas uusinta otto. Joo, tämä pahan puron kierros. Joo, tämä paha puron lenkki. Kumpi? Ei jumala, kumpi tää paha puro? No, jompi kumpi se on. Alku oli vähän viliponen ja nyt on kuuma. Perussettiä näin. Syksy- ja talviaikaa. On niin pimeätä, ettei näe. Joo, sieltähän löytyy jo